pitäisi päättää, mitä me tehdään talolle. Luitko ollenkaan sitä perunkirjoitusta? Tuossa on isä ja äidin metsä ainakaan kuin 100 hehtaaria. Eikö tämä paikka oikeasti herätä sussa mitään? Mä muista oikein mitään. Mä en ole ikinä nähnyt mitään tällaista. Ikään kuin olisi kuollut tiettynä vuosina ja silti jatkanut kasvamista. Onko sellainen mahdollista? Ei. Mitä vittua täällä on oikein tapahtunut? Me hoidetaan tää talohomma nyt kuntoon ja sillä selvä. Ei tää on mulle mikään terapiareissu.